pelaa takaisin Peetulle, joka on ollut todellinen voimahahmo oikeastaan alkukauden Helsingin IFK-joukkueessa. Esittänyt kyllä maailmanluokan torjuntoja ja miksi ei esittäisi. Samalla lähtee HIFK:ltä pitkä avaus. Lukas nyt tulee pahan näköinen pusku omia kohti. Viime hetkellä Aatu Hakala ehtii heittäytymään tilanteeseen. Iso kommunikaatiovirhe Hakan puolustukseen. Voisi ehkä sanoa jopa harvinaislaatuinen Luite Lukasille tuossa tilanteessa, mutta Aatu Hakala, joka viime kaudella nousi Hakan pelaavaksi maalivahdiksi, Pipe Saez sitä antamaan. Pallo leijaa hyvin sinne luukulle, Friberg katkaisee, Kamavuoko hakee puskulla alanurkka ja siitä tulee tilanne saman tien 0-1 Helsingin IFK:lle. Kuin salama kirkkaalta taivaalta, ja täytyy sanoa, että harvempi pelaaja tuossa lähtee puskemaan ja lopulta se menee koko miesmuurin lävitse, yllättää Aatu Hakalan ja Helsingin IFK siirtyy 0-1 johtoon ja Stadin Kingeillä on iloitsemisen aihetta tässä vielä uudestaan. Päällä sijoittaa nopeasti tuonne alanurkkaan ja Aatu Hakala ei ehdi rientämään enää pelastukseen. Samalla kotiyleisö lähtee kannustamaan isolla kädellä omaa joukkuettaan. Hyvä levitys laineelta vasemmalle Auviselle. Auvinen löytää Ojalan tuosta muodostama keskeltä. Siivonen pelaa linjan taakse Kotisaarista ja Saarinen saa puskun aikaiseksi, mutta ei saa painettua sitä maalia kohti. Friberin kakkospallon pääsee Saarinen ja kenkäisee sen nyt riittävän kauaksi omasta maalista. Sinne sääntää Hink Lover sekä Irvin. Irvin pääsee myös palloon ja siinä revitään selvästi Lee Irvinin kädestä. Tämä tarkoittaa jo HIFK:lle toista keltaista. Nyt Makario Hink Lover. Huono jatko alaspäin tai huono haltuunotto. Vielä odotellaan. Ja sieltä Reitala lupa tulee. Irvin lähtee vauhtiin, vetää matalan ja vetää kauniin maalin. Siinä on junioreille jälleen malliesimerkki, miten pallo pistetään vaparista sisään. Vierasjoukkueen kokenut maalivahti Beettu ei saa näppejään tilanteessa pallon eteen. Ja Lee Irvin kauden neljäs maali palaa maalipörssin kärki paikalle jaetulle sellaiselle. Todella taidokas vapaa potku. Tehtaan kentällä aurinko porottaa tuohon kenttään. Ei, tuossa peliä ennen ei ollut kastelua kentälle, joten varmasti on nihkeä pinta. Malundama lähtee haastamaan Makario Hinklaveria. Pääsee Hinklaverista ohi, saa vielä jatkettua alaspäin. Irvin hakee kaukaa ratkaisua ja Peettu ottaa tyylikkäästi hallitusti tuon torjunnan ja avaa saman tien Mattilalle. Irvin tulee vastaan, hänelle pelataan. Haltuunotto boksissa, pääsee vielä kääntymään ja pelaa kohti takanurkkaa. Salomo Ojala sekunnin sadasosan myöhässä ja IFK säästyy takaiskulta. Suuntaa ylöspäin, lopulta pallo jälleen De Lucasille. Huono syöttö De Lucasille, nyt IFK pääsee hyvin katkoon. Markkanen jatkaa sinne linjan taakse. Pallo lopulta Hakalalle asti, joka tulee sieltä alueen ulkopuolelle. Avustava näyttää, että Hakala käy pallon kanssa 16 ulkopuolella ja tästä tulee IFK:lle loistavasta paikkaa vapaa potku. Reitala ohjeistaa vielä käsien paikat pelaajille ja tämän jälkeen Mattila lähtee vauhtia, vetää sieltä muurin läpi, Hakala torjuu ja sitten Laine purkaa maalista poispäin. Isaksson jakaa alaspäin Mattilalle, Mattila etenee ja laukkoo nyt matalana, hieman jää pomppivaksi myyräksi tuo laukaus ja Hakala nappaa nyt pallon varmasti ykkösiinsä. Hakee Malundaaman toiselta reunalta, pallo kuitenkin menee Malundaaman ylitse. Hinklaver seuraa. Malundaama pääsee keskittämään, pallo tulee siellä Lee Irvinille. Ja hyvin Lee Irvin puskee tuosta pienestä nurkasta, mutta pallo ei löydä. Syöttö keskustaan, katkaistaan, Kamavuoko pelaa alaspäin. Mattila pystyy Kamavuokolle. Laine riistää pallon, ei rikettä. Nyt on Laineella tilaa nostaa vierellä, odottaa muutama pelaaja. Pallo pelataan laitaan. Irvin pelaa matalana maalin eteen, mutta paitsi jo. Logan Rogerson, jolla on ehkä hieman semmoinen ahneen maine, jos näin voi ilmaista. Vasempaan laitaan. Siitä sitä käytetty hyväkseen IFK:n pelirakentelussa. Hinklaver pelaa linjaa pitkin Jussi Falille. Ali ehtii pallon ennen Auvista. Pääseekö keskittämään?
lähtee haastamaan auista, pääsee myös ohitse ja tämän jälkeen matala keskitys suoraan De Lucasin polviin ja siitä pallo päätyy. Pelaa taka-alueella, jossa on Laine. Laineella paikka nyt laukua, sieltä se kuti lähtee, mutta aikamoinen pelastus tulee Malololta tilanteessa. Loistava oikea-aikainen liuku. Rogerson pistää Saarisen vauhtiin. Saarisen keskitys ykkösellä. Pallo tulee kohti Irvinia. Irvinin tiputus Malundamalle. Malundama laukoo kohti etuylästä. Ja sanotaanko näin, että Beetu hakee pyttykerhon torjunnan tilanteesta. Vetoan ei mikään kovin kova ollut. Laine laitaan Irvinille. Mattila haistaa syötön. Laittaa tämän jälkeen Makario liikkeelle. Makario vastaan Malundama. Jussi Fali etenee kohti päätyä. Pääseekö keskittämään? Pääsee. Keskitys tulee hyvin sinne Markkaselle. Eero Markkanen tulee oikea-aikaisesti tilanteeseen, mutta yksi asia siinä unohtaa. Pieni hyppy, jotta saa päänsä tuohon palloon ja sitten Haka suorittaa ensimmäiset vaihtonsa. Logan Rogersonin urakka on ohitse. Auvinen pelaa linjan taakse kohti Sarokostasta. Sarokostaksen nopea yrittää tilanteessa. Mattila oikeastaan antaa tilaa Sarokostakselle ottaa pallon rauhassa. Tämän jälkeen katsellaan ja kyttäillään. Sarokostas pelaa alaspäin. Laine tulee taustalta. Ei saa jalkaa vapaaksi. Lopulta saa liuuttua pallon takaisin Sarokostakselle. Peli elelee ilmassa ja sieltä lähtee Stavros Sarokostaksen laukaus. Se yllättää Beetun ja kotijoukkue Haka siirtyy 2-1 johtoon. Juuri kun pääsin sanomasta, että IFK on saanut peliä paremmin hallintaansa, Haka iskee saman tien. Stavros Sarokostaksen kauden toinen veikkausliigamaali. Purme pallon takana, kulma pelataan nyt lyhyen. Sarokostas ottaa seinän Malundamalta. Purme jää viereen odottamaan sitten Sarokostaksen keskitys taka-alueelle. Liermin pääsee päineen väliin ja Beetulta loistava reaktiotorjunta. Oliko tuo Siivonen vai täytyy sanoa, että taisi mennä hieman nimet väärin. Taisi olla Auvinen, joka pääsee puskeen. Katsotaan vielä uudestaan. Sarokostaksen keskitys leijailee taka-alueelle. Kyllä siellä Eero-Matti Auvinen on, joka päänsä saa väliin. Semmoisia otteita tuo pallon kanssa välillä, että varmaan yllättänyt miehen itsensäkin. Peetu nousee korkealle ja nyrkkeilee pallon kauaksi taka-alueelle. Saarinen lähtee haastamaan Kujanpäätä, etenee kohti kulmaa. Keskitys leijaa kohti maalia. Siellä De Lucas ja jälleen tulee Beetulta torjunta ja vieläkin pallo elää. Lopulta se menee IFK-maalin ylitse. Siinä De Lucasilla paikat iskeä tilanteeksi 3-1 ja kauden avausmaali tilastoihin. Beetulta ilmiömäinen torjunta. Menettää pallo Malololla. Kanon löytää Kamavuokan hyvin tuosta keskiympyrästä. Laidalla ravaa Hinklaver. Sinne pelataan. Hinklaver vastaa Malundama. Keskustaan ajo tämän jälkeen vasurin veto, mutta suoraan päin Aatu Hakalaa. Siinä oli hyvä aihio Hinklaverilla tilanteessa. Oikea-aikainen leikkaus keskustaa vasurin vapaaksi, mutta Auvinen jatkaa suoraan hyökkäjille. Liövin pääsee rauhassa kääntymään, kukaan ei tule prässäämään. Pallo laitaan Sarokostas. Sarokostas lähtee huijaamaan. Klinkenberg ajaa päätyyn tämän jälkeen keskitys, johon Malolo ehtii ensimmäisenä. Laine pitää kuitenkin paineen IFK-päädyssä. Lähtee kohti päätyä. Vasurin keskitys leijaa kohti taka-aluetta. Lee Irvin pääsee puskemaan ja puskee tolppaan. Ja sitten Haka saa tuon vaihtonsa. Janne-Pekka Laine poistuu kentältä ja Donaldo Achka tulee hänen tilalleen. Kanonin pystysyöttö Markkaselle on hyvä. Markkasen jatko ei niinkään. Saarinen purkaa riskittömästi laidasta ulos. IFK kuitenkin saa paineen tuonne Hakan päätyyn. Eremenko keskitys ilmassa. De Lucas pääsee päineen väliin ja iskee jo toistamiseen tänään pallon omaan nuottaan. Tällä kertaa Friberg tulee katkoon. Kurme ei kunnolla pallon pääse. Halme pääsee ja avaa siihen viereen Kamavuokalle. Kamavuoka saa Atskalta hieman kovuutta tilanteessa. Ja sitten tulee pahan näköinen yhteentörmäys, mutta Reitalan pilli on soinut jo. Atskan rike Kamavuokaa kohtaan vihelletään ja pallo jälleen pelissä. IFK:lla on nyt kiire. Hinklaver pelaa pystyy kohti Kujanpäätä. Kujanpää lopulta saakin pallon. Jatkaa sitten takaisin Hinklaverille. Hinklaver hakee keskityspaikkaa. Pääsee matala keskityksen lähettämään. Se tulee sinne maalin eteen, mutta De Lucas katkaisee.
Samalla Purme jyrätty tuonne kentän pintaan. Tästä vapaapotku ei tullut. Hinklaver pyörättää ohi Malundaamasta. Pääseekö jälleen keskittämään? Syöttää viereen kujan päälle. Malolo, hyvä syöttö Kamavuokalle. Kamavuokka jatkaa viereen kujan päälle, mutta tähän mies ei ehdi. Ja lopulta Lee Irvin purkaa. Kujanpää näyttää Reitalalle, että eikö ollut rikettä. Ei ollut. Halme harhauttaa näyttävästi Irvinin. Jako vasemmalle, siellä on Kanon. Ja sitten soittaa Oliver Reitalan pilli kolmatta kertaa putkeen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämä ottelu on päättynyt ja päättyy Hakan 2-1 voittoon. Eihän tämä ehkä sitä kauniita jalkapalloa ollut, mutta hyviä elementtejä pelistä löytyy. Varmasti myöskin Mika-Matti Paatelaisen mielestä. IFK oli tänään taisteleva, tarjosi kovuutta.